Joo, nyt se mitä eilen kodin esittelyn tein, niin nyt voisin tehdä siitä toisen osan tässä samalle, että sen olisi kyllä voinut eilenkin tehdä siinä samassa videossa, mutta teen sen nytten. Niin. Tässä on tosiaan alakerta, pien kuntopyörä on siinä näin. Ja täällä on tosiaan noita matkalaukkuja ynnä muita tällaisia säilytetään. Ja näin tämä homma tästä käy juu. Joo. Täällä on autotalli, mutta autot eivät nyt ole täällä, koska kummatkin vanhemmat ovat omilla menoillansa, että silleen niin. Vähän vettä näkyy olevan tuossa lattialla ja tällaista. Juu, että nyt mennään. Tässä on tuo puuvarasto. Puuvarasto on siinä juu ja tälleen, mutta nyt tämä alakerran puoli varmasti tässä tulikin jo kuvattua, että jatketaanpa harjoituksia.